Tänään 10 uutisissa. Piilolinssien nettikauppa kasvaa, samoin terveysriskit. Venäläiset tuhlaavat viihteeseen, piratismi kukoistaa. Kerromme myös Finnairista, joka osti uusia koneita enemmän kuin koskaan aiemmin, ja suomalaisista uimareista, jotka sukeltavat Heidi EM-altaiseen suurin odotuksiin. Niin, todellakin. Huomenna alkavat Italiassa lyhyen radan EM-kisat ja illan tulosruudussa on juttua päivän synttärisankarista. Nähdään jo tunnin kuluttua. Nyt uusista Sonera.fi myymälöistä. Sonera matkapuhelin liittymät ja luotettava Sonera laajakaista. Maksuton Sonera kestoetusopimus. Sekä uudenlaiset Sonera Surfboard-puhelimet. Tervetuloa vaan reilusti peremmälle. Vaasan muhku on ainutlaatuisen muhkea ja kuohkea sämpylä.